äkkiä poistin sen, missä on se Punch-nimi tai niinku se lista poistin. Okei. Ja mietin samaa äsken, että miten sun hevonen on. 702. Musta tuntuu, että lataa vaikka kuin hitaasti tätä mun peliä tonne, et pääse pelaa. Tää mun kone on vähän hidas, Missa kun mä tai alan Lisa? kuvaa. Missa. Missä on missä? Mun Älä kone dissaa. yli niinku 80 MB ja tätä on niinku 303 MB. Niin kiva tässä odottaa silleen. Tää on ihana, kun täällä villiä tää Mistä saa kaikki laukata niinku nyt vapaana ja ootte? sit tää on niin söpön näköä, kun tää peppu pomppii. No katoppa nyt sitä laukka-animaatiota. Niin kyllä. Missä te kaikki nyt oikein ootte? Laukaa. Mä oon menossa sinne paikkaan. Ei Poista kaikki ne tiedostot, mitä sulla on siellä. Tuu Klöön mun viereen, niin me taas on se yhteistyö. Joo. Siis mistä niinku ootte? Mä oon farkottelilla. Me ollaan tulos Klöön kanssa. Tuu mun viereen. Mennään vaikka Ravisille ensimmäisessä laukassa. Ei, Ravissa. Siis mistä te ootte? Farkottelissa? Juu, kävellään. Ai kirkossa. Kävellään. Ai siis Farkot. En tiedä. Joo, en tiedä siis. Joo. Se on siinä Jarlan vieressä. Ai Kato, ota kartta. Jarla on vieressä. Mä vedän tähän sillalla. Mä tuun sinne sillalle. Joo. Kuuleeko kaikki mut moi? Mä tuun nyt ihan sairaan nopeasti. Kaikki tuu tätä Oikeesti sillalla. tää mun pelilaki, kun Tähän mä tää on. aloin kuvaamaan. Eli Tää siis näyttää Forgotten Fields näyttää tänne päin. Tulkaa sillalle. Joo. Jos mun hevonen nyt tippuis tänne. Mä en siis oo se vielä. Mikä silla? Se Jarla Heimi menemä silta. Oikeesti tää mun peli vähän pukaa. Tai siis tuo Siis niinku... Harvestiin. Niin, tai Niin, mut siis- tai me Se Hallelle... Wolfhall Innin. Se Me iso silta. Me suoraan Hallelle ja sit joki vaan yli, niin sit sä oot Forgottenin niityllä. Eiks mä mene sinne? Niin, Siis siis... tää kivinen silta. Tää pieni kivisilta. Siis mikä Jarlaheimi, Jarla. Niin, joo, joo. Eli siis mä menen Forgotten Fields, jos mä etin teet. Mä luulen, että mun tämmönen harvestiin siellä se iso silta Wolfhall Inniin. No, siellä voit joko sijoittaa sinne tonne Hallelle ja sieltä katsoa. No mä menen hallilta, kun se on nopeampi tapa mun mielestä. Mettekö te niinku, ootteko te täällä jossain sirkuksessa, siis lähellä sirkuksessa? Me ollaan vasta tuossa. Tää on kaunis tää Moraut niinku tällä niinku ilman Tää mun peli Niin on. pukaa. Tai Morgan. No, ei kun niin, Oikeesti. piti sanoa. Tuleeks sieltä joku? Onks toi joku? Se on joku. Missä? Tuun tuolla uudella koneella ilman sitä höskää. Joo. Tuliks joku? Hei. Kuka toi on? Onks toi meitä? Apiina olen. Eikö se tunnistaa omaa klubi? Tunnistan, mä näen sen nimeä. Ai joo. Eiköhän se oo sitä inspektoa? No valkoinen Juliana, okei. Juli tai Apiina tai Julle tai joku. Julle. Se on aina apina. Mikä se Joo, aikamoinen Apiina. Ai tää on muuttunut. Siis meneekö tää mun hevonen jotenkin nopeasti? Menee. Miten sulla menee nopeasti? Sitä mä oon niin vetänyt koko ajan. Tästä tulee Niin, mä oon Forgotten teitä tuon. Mitä täällä? Ei, tää mun peli lakaa. Mä tuun tuonne päin, missä näkyy ainakin siltoja. Ei tarkoittaisi sitä siltaa siellä. Oota, tuu Hallille sinne Hallin rannalle. Hallin rannalle, joka on... Tuu Hallin rata, missä on siltoja vai? Hallille pelkästään. Siihen eteen. Mä oon Forgotten Fieldsen hallin vieressä. Ne oota siinä missä se on. Mä tuun siihen, missä on ne liput ja se ihme juttu. Missä... Mä eksyin tänne. Ootteko te niinku täällä jossain Jarlassa siis? Ei, nyt minä sun näkeminen. Minä tuun sinne päin. Ootteko te täällä jossain Jarlassa? Siis Jorvikin Jarlin jäljellä. Ei kun me ollaan täällä Forgotten Fieldsellä. Niin mut siis Sä oot, mä en jossain... näe sua vieläkään. No siinä. Niin mut siis jossain Jarlan lähellä. Siis selittäkää te siis kun mennään sinne tavallaan niinku Greendaleen tai sinne. Niin. Hei, kuka nyt se Greta vissiin? Niin Mm. tuu niinku
hallille tai mene hallille. Siis hallin takan, kun on se iso niitti tai se, niin me ollaan siellä. Joo, oot. Mä tuun sinne. Tälleen tulee jo. Mä nyt oon niin tyhmä ja kierrän täältä. Mä oon hidas, mulla on 8-levunen hevonen, oottakaa. Mulla on vasta 3-levunen ja tää Ottakaa pukaa minua. vielä enemmän kuin mä kuvaan. Oikeesti tää pukaa ihan sairaasti kun mä Pahvi kuvaan. pääsit siellä. En oo vielä päässyt. Me mene jolosta. Okei. Hölmöilemättä. Ei, ketä tuolla ylhäällä? Täällä on, oi, täällä on näitä homoja, näitä, ketä nää on? Humoja. Homoja. Eikö? Sinä kato homoja. Kun täällä näin pystyy. Saapines. Täällä on Donna. Mut Jonna siellä. En halua. No niin, kato. Nyt alat kun ihme villihevospartit. Ei nyt jäädä kiusaa niitä, jos niillä on joku tärkeäkin homma menossa. Ei kiusata siitä. Niin, jos niillä on jotain omia menoja. Etitään joku iso kallio ja sit siellä on niinku lauman johtajat ja Minä sitten... tänne. Minne? Hei, mistä te ootte? Mä tuun täältä ihmettielestä. No siis... Älä nyt osa niihin Ei toi kiviin. iso vuori. Pääseekö täältäkin sinne? Mä koitan tätä puolta. Silleen jolosti. Ei sieltä toiselta puolelta. Pääsee, kun ei pääse varmaankaan tässä on. Hei, Pääseepä! Mä pääsin ekana tänne, joten mä oon johtaja. Mä oon toinen. Vois semmonen kauhean kusina. Voi ei. Hiljaa saada. Oi, sä teille on hiljaa. Mä sanoin saakka Sä sulle. selvisit. Emi vaan selmii. Eiku, onks sä Emi joka? Hiljaa. Vois semmonen... Nyt tulee se leijona Oikeesti kuningas. saana. Juvengää. Samaan aikaan. Paitsi mä oon väärässä kohtaa. Mun nyt ottais. Siis missä ihmeessä te nyt Ei, ootte? olisi semmonen tosi kusinen semmonen paskainen, että älkää välittäkö minusta. Mistä te ootte? Mistä te ootte täällä, missä huitsin Nevadassa, eiku mikä tää on? Ai niin, mä unohdin, että me tehdään ropeekin tästä. Siis minä voin sanoa, että mä oon ropettanut tasan kerran. Niin kuin semmoista... Minä oon lopettanut sitä yhteensä 2 vuotta, et... Mäkin oon ropettanut. Siis missä ihmeessä hallin lähellä? Vähän semmonen vähän hiljainen ja niinku ei keksy Mistä mitään. ootte te? Ottakaa Ei nyt oo. kahvi puhuu, niin. Älkää ihmetelkö, jos mä lähden jossain kohtaa tästä puhelusta. Mä vaihan tähän toiseen, jos mä saan sen toimimaan. Joo. Missä te ootte täällä? Mä oon seikkaillut täällä Eli Forgotten pääskö se Greta nyt tänne? Mä oon täällä Fieldissä, mutta kun missä te ootte täällä? Me ollaan niinku selittäkää se. Joo! Tuleeks Heila tänne? Löytyi! Pitäisikö me lopettaa tossa club-chatissa, koska meitä on enemmän kuin 5, niin... Jos meitä on enemmän kuin 5, niin sitten. Koska Greta ei... Meitä on varmaan 7. Eli Poistutaan groupista. Joo. Sit me ei kyllä nähdä, mistä me... Tää lokittaa vieläkin. Siis tää on uusi juttu, että tää lokittaa näin kauan. Emi... Mikä on kellä tän? Jees! Kuka on tän lauman vanhin ori? Mä oon 8 V. Ottakaa mä en oikein Oski ainut tamma, et se oo tosi. Ei, mun hevonen on sit tamma. Eikö sä liikaa tuossa? Ei oikeesti saa. Kenen? Missä te nyt sitten ootte? Me ollaan Forgotten Field. Hei! Tuliko sä sisälle? Mä voin olla tässä. Tulit sisälle. Villi! Mä voinhan nyt tohon Ei, toiseen. mä en lisää enää. Ja otat sä Morganin. Sä et pääse näyttää kauan. Ahvi, ota Morgan, koska kaikki täällä on Morganeita. Paitsi Greta. Niin, paitsi Greta. Ja minä. Niin, mut se on periaatteessa Warneria. Häirätsee. Onks sitten tuo Emmi vanhin, koska se on 9-vuotias? Lopetaan Pääse silleen, no oisko se sit... Niin oota, kuka ois siis niinku laumanjohtaja? Mut se pitää olla ori. En Koska ole. ori on ori. Olen oria. Oisko Emi sit johtaja ori? Ei, mä oon oria. Ori. Mielen tänne.
Orjat on. Orja, ori, okei. Orjat on